viimeinen kaveri sitten Justus Kunnas, joka juuri saattaa pallon liikkeelle ja näin. Heritty lähtee heti haastamaan aikaa. Aikaa! Oho. Kylmäävä alku, Heritty lähtee suoraan aloituksesta ja 4 sekuntia kulunut, kun pallo on taka-ala kulmassa. Tähän sivurajatuomio Vantaa hyvin terävästi. Rohkeasti kyllä avassa siinä. Nyt on kuitenkin kiire sitten toiseen suuntaan Jussilla ja nyt on tyhjä maali Kunnaksella edessään. Peli 0-2, 6-0-1 pelattu. Kai on Aapervi varoittanut aikaisemminkin tästä, kun kortin antaa kerran. No, nyt ei sitten enää Muhonenkaan voi mitään, kun Lingman naulaa sieltä puolustuksen jaloista pallon verkkoon. Madeton ja Forsten keskellä. Hyvä nosto Madeton ja kyllä! Upea maali! Madeton jatkaa maalin tehtailua. Ja kyllä oli kaunis pallo Forstenilta Madetonille. Se on simsalabim ja pallo on maalissa. Ja Madeton ja kyllä nolla illan toisen! Upeasti löytyy yhtä yksinkertaisen kuvion, joka Mad Maxin kolmas maali. Tuttu kaksikko on Forsström, Madeton ja vauhdissa. Aika mainiosti. Ai, laittaako pallon siitä pussiin? Aika tyylikkäästi rinnalla haltu ja volley, rauhallinen volley sinne maalin takarautoihin. Ja Forsström. Haastamaan, nyt on enää vajaa 10. Ja Elbeller saako laittaa siitä tyhjiin? Kyllä saa. Maailman toiseksi parhaan pelaajan tuuletus karjahti siinä voimakkaasti. Ja näin ottelu päättyy lopulta 2-5 lukemiin määrämäksi hyväksi.